Kauden ensimmäinen harjoitusottelu takana. Miltä se pelaaminen tuntui tänään? No kyllähän se tuntui, että niin kuin aiemmin sanoin, että pitkään odottanut, että koko kesä, että pääsee hommiin ja onhan se kiva pelaa lätkää taas pitkästä aikaa. Niin tosiaan tässä on ollut aika pitkä aika, kun olet viimeksi pelannut. Miten siinä pääsee sitten rytmiin mukaan, ottaako se vähän enemmänkin kuvaa yhden pelin? No ei, kyllä siinä aika hyvin oli messis koko ajan. Tuossa kumminkin siitä asti tammikuusta asti, kun viimeksi pelasin, niin treenattu aika kovaa. Kyllä mä valmiin olin ja kyllähän siinä paljon parannettavaa jää, mutta oli siinä hyviäkin asioita, että mennään eteenpäin. Niin, teillä oli tuommoinen aika kookas ja rymistelevä ketju siinä, pelasit Mustosen ja Öfverströmin kanssa, minkälaista siinä oli pelata? No, siinä oli kiva pelaa, treenes on mennyt ihan hyvin ja oli tuollakin paljon hyvää. Et on se vielä kumminkin vähän hakemista, mutta eka peli, että olisi se surullista, jos toi olisi ollut kauden paras peli, että se on ihan hyvä ja parannettava. Teidän ketju sai siinä yhden maalinkin rakennettua sitten, niin kertais vähän mitä siinä maalitilanteessa tapahtui. Mossi karvasi hyvin kiekkoa pois siellä keskialueella ja pääsi siitä vauhdista heittää pikku lätyjä, taisi johonkin osu ennen kuin meni Öffelle ja Öffe painoi sitten kiekko yläpönttöön niin sanotusti, että saatiin mansikka kovasta työnteosta. Niin, vaikkei näissä harjoituspeleissä nyt niin vastustajien tekemisiä kiinnitetään huomioon, mutta minkälainen tänään oli toi vastustajajoukkue KJT? No aika nälkäisiltä äijiltä vaikutti, että kovaa tuli päälle ja hyviä pelaajia sielläkin ja taitoa riittää. Varmasti tulee hyvä kausi niillekin tuolla Suomi-sarjassa. Että hyvältä näyttää niidenkin tekeminen. No, minkälainen on loppuviikon ohjelma? No, nyt painetaan tuossa vielä muutama päivä hommia ja käydään lounaalla ja kahvittelee kavereiden kanssa tuossa ja värjäillä. Ja pidetään hauskaa ja mennään eteenpäin. Jees, kiitoksia tästä ja ei muuta kuin tsemppiä sitten siihen kahvitteluun. Jees, kiitos.